Kun hikiset leffanörtit kohtaa, niin puhutaan vain ja ainoastaan tiukoista ja timanttisista elokuvista. Ja tänään me puhutaan elokuvasta nimeltä Indiana Jones ja Tuomion temppeli. Kyllä. Ja vieraana mulla on Ville Lähde. Hello, sir. Morjesta ja Karo. Hello, sir Rebo. Hello, hello. Joo, ja kuten kuvasta näkyy, niin pojat on vähän ulkona tilanteesta. Ja sen takia meillä on vieraana myös Japen leffavlogin Jape. Tervetuloa. Kiitos. Vähän alkaa raastaan tämä joka viikkoinen reissaaminen tänne, mutta hei, hyvällä asialla ollaan. Mm. Kyllä. Jatketaan vaan. Meillä on rahaa, kuule. Tää kuitenkin litterat kustannetaan täältä käsin. Jättiprodukti. Kyllä. Raha on vaikka Raamatun tekis ja repis ja tekis taas senkin. No repipä se Raamattu ja pyyhi siihen perisiin. Niin. Eli tosiaan. Indiana Jones ja Tuomion temppeli, sehän on jatko-osa, mutta myös samaan aikaan prequel tolle Kadonneen aarteen metsästäjille, eli elokuva, joka sijoittuu vuoteen 35, eli vuosi ennen edellisen elokuvan tapahtumia. Muistatko, Rauli, kun keskustelimme asiasta, että me mietittiin, että mitä ennen Star Wars prequelita, onko tehty massiivisessa tuotannossa niin kuin kauheasti prequelita? Tietysti niin kuin James Bond-sarja saattaa tapahtua aikaisemmin joku kuin ne. Mutta niin kuin, oikeastaan tämä oli yksi ainoita esimerkkejä, mitä me keksittiin. Siis eli joo, ja siis mä googlasin ja näitä tapauksia on monia, mutta ne on jonnekin historian syövereihin unohtuneita. Mutta eihän tässä nyt oikeastaan ole merkitystä sillä. Ei mitään merkitystä. Tällä leffalla ei ole mitään merkitystä. Tapahtuuko se ennen vai jälkeen? Ainoa semmoinen järkevä syy, mitä mä oon löytänyt ikinä tästä, niin oli se, että tekijät ei halunnut käyttää taas natseja. Juuri ja sen takia otettiin taaksepäin. Mutta mitään muuta storin tai jatkuvuuden kannalta, niin ei mitään väliä. Just kyllä. Näin. Siis samahan mäkin. Mutta olisihan se silti voinut tapahtua, tiedätkö, vuosi Kadonneen aarteen metsästäjän jälkeen. Ja se on ollut siellä Intiassa kuitenkin, kun eihän se ole varmaan kuultu kannatseista mitään. Tai sanotaanko, että ainoa selitys, minkä mä löysin, oli tämä, että ei se nyt mikään syy ole. Ei, tosiaan ei mitään perusteita ole. Mutta se oli. Ei mikään. No niin, Ville sai Tinderissä matchin. Mutta siis tässä leffassa tosiaan, siis tämähän alkaa Kiinasta. Tämä alkaa kuin James Bond. Nyt tämä alkaa kuin James Bond. Joo, siis ja tämä leffa muutenkin on kuin enemmän James Bondia kuin Riders of the Lost Ark. Kyllä. Ja mulla niinku itsellä on semmoinen fiilis, että nyt kun mä katoin tätä meidän keskustelua varten uudestaan tämä leffa, niin mulle tuli enemmän ja enemmän se fiilistä. Tämä on nyt se James Bond-elokuva, jonka Steven Spielberg halusi tehdä. Eikä niin hyvässä, vaan ehkä huonossa. No me varmaan päästään tähän kohta, mutta siis tässä on itse asiassa aika vauhdikas kohtaus, tämä yökerho. Joka on itse asiassa Obi-Wan. Joo. Club Obi-Wan. Joo. Oh, clever. Kyllä. Mihin se voi viitata? Ja mun täytyy sanoa, että mä en ollut. Se viittaa tonne. Siis mä en edes tiennyt silloin pentuna, että siis tää oli elokuva. Koska mä olin nähnyt vaan Kadonneen aarteen metsästä, mutta mä en ollut tietoinen yhtään Tuomion temppelistä. Mä ajattelin, että oli sarjakuva. Mä ajattelin, wow, hei, siis niinku, tosi siistiä, että ne on tehnyt tämmöisen niinku, sarjakuvalehden niinku Indiana Jonesin perusteen. Mutta niinku, mä en tiennyt, että se on elokuva. Anteeksi, että mä spoilasin. Ei mitään. Niin, joo, anna mennä vaan. Mutta niinku, se on mun ensikosketus tähän, ja mä en muista, koska mä ensimmäisen kerran näin tämän elokuvan. Se on varmasti ollut paljon, paljon myöhemmin kuin toi Kadonneen aarteen metsässä, mitä mä viimeksi hehkutin tuossa. Että se oli niinku, yksi tämmönen niinku, nostalgisimpia filmikokemuksia, mitä mä muistan. Mutta mulla ei valitettavasti ei ole välttämättä samanlaista niinku, kokemusta tämän Tuomion temppelin kanssa. Että, ja ehkä syystäkin, koska niinku, no, meillä on tämä James Bond alku siellä Club Obi-Wanissa ja sitten siirrytään nopeasti tänne Nepalin vuoristoihin. Onko se Nepali vai? Ei vaan ne lentää Nepali yli, mutta ne päätyy Intiaan. You go to the Temple of Bangkok. Joo, mutta siis se, että mulla itsellä taas on silleen, että todennäköisesti tämä Tuomion temppeli on ollut mulle silloin pikkupoikana se, tiedätkö, niin kuin paras Indiana Jones. Mä oon tykännyt tästä tosi paljon. Tässä on niin kuin tässä on tosi paljon tämmöisiä kauhuelementtejä. Tämä on itse asiassa siis mennään myöhemmin ehkä tähän näin, mutta tämä on vähän semmoinen sekametelisoppa. Mm-hmm. Että tämä on tosi synkkä ja pelottava niin kuin
tietyissä kohdissa, mutta sitten taas tässä on niin kuin, tämmöisenä kontrastina tosi semmoista niin kuin, niin, slap, ja siis, slapstickia sanoisin, slap, ja siis sehän just. Johti, joo, ja vitun ärsyttävää huumoria. Joo, ja johtaa juuri sen siihen, että koska kohtaan. Alkuperäisen Star Wars-trilogian kaava oli ollut toimiva, niin Lucas ajatteli, että myös tämän trilogian, ja tämä tosiaan ajateltiin trilogiana, niin, että tämän keskimmäisen osan pitäisi myös olla synkkä. Mutta tässä oli semmoinen pieni ristiriita, että Spielberg ei missään vaiheessa halunnut, että tämä olisi synkkä elokuva. Ja mä en tiedä, onko sitten ollut näiden ystävysten välillä jonkunlaista tämmöistä niin kommunikaatiokatkosta, mutta tässä nyt kohtaa tämä Lucasin aika synkkä tarina ja sitten Spielbergin nämä aika väkinäiset slapstick-jutut, millä hän halusi keventää. Ja ehkä mennään tähänkin tarkemmin, mutta tähän juurtaa juurensa tämä elokuvan hyvin tämmöinen niin kuin, se on niin kuin ristiriitainen sävy. Tämä on ääripäitä venyttää tosi kyllä, paljon verrattuna Raiders of the Lost Ark. Se on niin kuin vaikea sanoa, mikä tämän elokuvan tone on välillä. Onko tämä niin kuin just niin kuin jännitys, kauhu vai onko tämä niin kuin just tätä niin kuin hauskaa huumoria? Ja joo, ja kelle tämä? Onko tämä lapsille vai aikuisille? Vai, niin, mutta siis siitähän kun päästiin. Sitä määriteltiin tarkemmin sitten myöhemmin, mutta ei vielä mennä. Kyllä. Mutta siis se, että kun mä pikkupoikana katsoin tätä, niin tämä oli mun suosikki. Ja mä veikkaan, että se, että miksi tämä on suosikki, niin johtuu nimenomaan siitä, että kun tähän oli lisätty vähän sellaista päälle liimattua niin kuin huumoria ja semmoista vauhdikkuutta. Ja esimerkiksi just tämä kohtaus, missä syödään apina-aivoja ja on se keitto, missä snake, on silmiä. Snake surprise. Ja kaikkea tämmöistä näin. Niin siis se, että se silloin tuntui mielenkiintoiselta. Siis nämä on tämmöisiä, mitkä vetoaa lapsiin. Kun on kaikkea kummallisia juttuja, mitkä on hauskoja. Ja sitten, että on paljon vauhtia. Mutta siis sille niinku aikuisella iällä, niin mun mielestä tämä on selkeästi Indy-trilogian heikoin osa, ja se johtuu nimenomaan siitä, että really? Tämä ei oikein tiedä. Haluatko arvioida tätä mielipidettä ei oikein tiedä, mitä tämä leffa yrittää olla. Trilogiasta. Tämä ei oikein tiedä, mitä tämä yrittää olla, ja siis niinku tämä elokuvana on kaikista heikoin. Kyllä. Siis tämä kertoo kaikista huonoimman tarinan tässä Indy-trilogiassa. Ja tämä johtuu mun mielestä suureksi osaksi siltä, että Indy on kirjoitettu vähäpätöiseksi hahmoksi tässä elokuvassa. Se ei tavallaan, niin kuin, sillä ei ole niin suuri merkitys tämän tarinan kannalta, kuin voisi niin kuin muissa elokuvissa olla. Okay. Niin. Samalla lailla kuin Ghostbuster 2, mä voin aloittaa tätä. Okei, mistä mä en tykkää tässä elokuvassa? No. A. Willie Scott. Tämä on niin vitun damsel in distress vedetty niin kuin tute maksimum. Se kiljuu koko ajan, se on ärsyttävä, obnoxious. Siis kaukana on Marion Ravenwood, mikä oli siis semmoinen independent nainen ja se auttaa paljon Indiä. Se tulee apuun ja siis se on hyvä, vähän niin kuin, teksä, niin kuin James Bondilla on toi, siis sanotaan tämä Spy Who Loved Me, niin tämä venäläinen agentti. No. Ne muistaa hyvän parivaliokon. Niin teki Indy ja Marion Ravenwood, mutta tässä se on vaan ärsyttävä lisämauste ja se on koko ajan pulassa, koko ajan kiljyä, koko ajan niinku Indy! Indy! Miettikää, minkälainen elokuva tää olisi ilman Williitä. Niin kuin tämä voisi olla niin kuin huomattavasti miellyttävämpi kokemus. Ja, nimenomaan, ja tämä itse asiassa voisi olla paljon parempi elokuva, jos tässä ei olisi Short Roundia, eli tätä typerää lapsi sidekickia. Ei mennä sinne, mutta mennään vielä tähän Willie Scottiin. Mun mielestä se, miten tämä hahmo esitellään jo elokuvan alussa, on todella kummallista. Eli tässä on tämä niinku musikaali avaus tässä elokuvassa. Joo, mikä on täysin. Ja se lähtee jotenkin niin käsistä, koska ne on siellä pienellä klubilla ja yhtäkkiä aukeaa semmoinen jättimäinen halli, missä on kymmeniä tanssia. Missä tämä tapahtuu? Onko täällä joku salahuone täällä yökeä? Niin. Ja sitten se, mikä tuntuu myös tosi kummalliselta, niin on se, että tässä nähdään niin Indiana Jones tuo logo siinä alussa. Ja se mulla nykyään pistää silmään, koska Raidersissa ja Last Raidissa nähdään se pelkistetty semmoinen fontti. Ja tässä on sitten tuo värikäs logo. Ja se tuntuu jo siinä alussa silleen, että Joo, näyttää hyvältä tuossa kannessa, mutta se ei näytä hirveän hyvältä elokuvassa. Joo, siis ei kuulu myöskään se musikaalikaan. Tämähän on niinku ainoa elokuva indie-leffoista, missä nähdään niinku kaikissa muissa on se sama fontti. Screenillä niin se Indiana Jones ja
jotain, niin tota, se logo, ja se nähdään vielä just silleen, että ne kaikki taustahahmot on sillä taustalla, sitten on teksti, ja sitten se, siinä edessä on se Willy, joka tota, niin laulaa, mutta siis mun mielestä se on tosi irtonainen se alun laulukohtaus, koska se on just nimenomaan tämmönen Broadway-musikaali, jossa on silleen, että yhtäkkiä nämä tyypit vaan ilmestyy seuraavaan paikkaan, missä se laulu vaan jatkuu ja on ihan täysin eri tausteilla. Ja siis se on tosi huonosti tehty ja se ei sovi tähän leffaan. Tai ainakaan siihen Indiana Jonesiin. Sinänsä varmaan ihan hyvin tehty, mutta se ei sovi Indiana Jonesiin, minkä mä olin tottunut on, ja siis näkemään Indiana Jonesiin. Sehän on semmoinen kohtaus, että se oli vain yksi näistä, mitä oli Lucasilla ja Spielbergillä semmoisia niin pikkupoikatoiveita, mitä he haluaa nähdä elokuvissa. No musikaali. No pistetään Tuomion temppeli alakuun semmoinen, koska se voisi olla hyvä idea. Mm. Se on hienosti tehty. Mutta ei se tosiaan niistä se ei toimi, ollen. Se ei niin. toimi tässä kohdassa. Nimenomaan, siis tämän elokuvan ongelmat on puhtaasti populistisia, ei niinkään teknisiä. Tämä on hienosti tehty elokuva. Ja tämä on niin kuin, todella vaikeasti lähestyttävä filmi. No, tarina jatkuu. The Short Round. Se on kans, niin kuin, nyt puhutaan taas asiasta. Mä en nyt välttämättä kauheasti tykkää tästä. Ei. Indiana Jones tarvitse lapsisidekickiä. Ei tarvitse niinku. Vaikka niinku okei, okay, tää on semmoista mikä huutaa niin koko ajan. Mutta ei se huua. Diskot huutaa. Kyllähän se on koko ajan niinku Indi. Niinku siis se on kuitenkin se niin Indiana Jones siis on hei, koko ajan se on Goonisin data. Äläkä puhuko paskaa. Joo, mutta siis muistetaan että tää Kehug Kwan joka näyttelee tätä hahmoa niin siis just se, että tämä on sen debyyttielokuva. Tämä oli hänen ensimmäinen elokuvansa. Hänet muistetaan kyllä ehkä, en tiedä, varmaan parhaiten tästä tai sitten Goonisista. Mutta siis mun mielestä siis se on vitun rasittava hahmo, joka se pyörii vaan Indyn jaloissa jatkuvasti. Hei, hän pelastaa Indin sieltä mustalta kiroukselta, kun Indi juo sitä verta ja... Joo. Ei ehkä mennä tähän mutta vielä. Se silti on koko ajan Indin jaloissa. No okei, okay, mutta siis se, miksi mä puolustan ehkä Short Roundia, on se, että tämä on ensimmäinen Indi, minkä mä näin, ja mä olin tosi pikku jätkä. Ja musta oli tosi siistiä, että Indi oli pikku jätkä kaveri, koska mä halusin olla se pikku jätkä, joka on Indin siis, kaveri. Jo. Ja ehkä jos mä aikuisiellä näkisin tämän, niin mä suhtautuisin Short Roundin just samalla tavalla. Mutta tässä ehkä onkin just se, että minkä takia Indy, siis tämä Tuomion temppeli on vedonnut kaikista eniten muhun silloin pienenä, niin on se, että on Short Round, joka on niinku, plus sitten tämä Maharaja, joka on myöskin niinku nuori ja näin. Että tässä on niinku samaistumispintaa paljon enemmän niinku lapselle. Pikkupojalle. On paljon enemmän samaistumispintaa, että sä pääset siihen mukaan, mutta näin niin kuin tämmöisenä setämiehenä, vanhana ukkona. Boomerina. Niin, namusetänä. Mä en ole boomer, mä oon millennial, mutta... Rauli ei varmaan ihan ole vielä enää. Mutta siis se, että musta tuntuu, että ei tää, siis se ei toimi mulle kyllä okay. enää. Okei, guys. Kolmas kohta, mistä mä en juurikaan välitä. Tää on niinku yhden paikan elokuva. You will go to the palace. Joo. Siis siinä on Bangkok palasessa. Ja siis niinku poissa on kaikki muita indiejä yhdistävä tekijä. Se siirrytään paikasta toiseen. Vaikka Riders of the Lost Arkissa ei ollut niin paljon sitä siirtymistä loppujen lopuksi. Verrattuna esimerkiksi viimeiseen ristiretkeen, mutta tässä se oli selkeä, että nyt mennään tonne ja pam, sit siellä ollaan. Siis siinä oli silti sense of adventure, mutta tää ei oo ehkä tällä, ne menee yhteen paikkaan, ne joutuu pulaan siellä, sitten siellä on se maanalainen luola. Ja niin kuin itse Spielbergkin on sanonut, että hän ei tykkää tästä, koska tää on underterranean movie, eli siis maanalainen elokuva. Tässä hänen mielestä ollaan liikaa maan alla, ja hei, mä oon täysin samaa mieltä. Eli siis tämä sijoittuu liikaa näihin kaivoksiin ja siis tämmöiseen synkkään maailmaan, eikä siis mulla ei mitään ongelmaa synkkyyden kanssa eikä synkkään maailman kanssa, ja tai siis sen kanssa, että okei, siis tässähän on selkeä juoni se, että niinku, siis niitä on niitä kristalleja, mitä sankarakiviä, että niinku, ne haluaa louhia, niitä käyttää lapsityövoimaa, niitä, että ne saa ne kalimaa. Kaliaa. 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 Kaliaa.
Kanna. Hei, mun kaveri on tehnyt sen video. Onko? Kaljaa ja kanna. Kaljaa. Kanna. Kaljaa. Kanna. Kaljaa. Mut joo siis mun mielestä mä oon täysin samaa mieltä, että et siis tän leffan yksi suurimpia ongelmia on se, että tää sijoittuu vaan yhteen paikkaan ja että ollaan niinku... Siis se, että ollaan siellä palatsissa ja sitten mennään... Itse päkkyppälis! Mennään sinne luolastoihin ja suurin osa tästä leffasta loppujen lopuksi, tai suurin osa seikkailusta tapahtuu siellä luolastossa, mikä on loppujen lopuksi aika pieni alue. Mm. Se siellä luolastossakin on eri kerroksia. Siellä on se temppeli. Joo. Mutta, sitten on se voodoo-temppeli ja sitten on vielä se, missä ne lapset louhii sen. No, joo, mutta silti. No joo, mä ymmärrän sen ja mä niin periaatteessa kaipaan tässä just sitä, että mentäisiin ympäri maailman. Mutta sitten kun miettii näitä elokuvia niin kokonaisuutena silleen, niin putkeen, niin mun mielestä on ihan kiva, että on yksi tämmöinen erilainen. Niin, tarvitaan niin, ja tämä on vähän niin semmoinen, mä ei, näen tämän niin. Niin Indiana Jones-saagan semmoisena niin kummitustarinana, että tämä on semmoinen vähän synkempi ja tässä mennään vähän semmoisille tummille vesille, mitä muissa elokuvissa ei. Eikö se niin ollut, että niin George Lucas mietti, että tämä olisi alun perin pitänyt sijoittua linnaan? Joo, siis joku kummituslinna. Ei, se oli viimeinen ristiretki. Se on viimeinen ristiretki, mutta silti siis mun mielestä... Tämä se käydään linnassa. No, kyllä se vähän. Mutta siis se, että niin kuin kokonaisuutena... Mä en hirveästi nauti tästä leffasta. Kyllä mä katon tän. Siis silleen, että jos mä alan katsoa Indyjä, niin totta kai mä katon sen niin kuin keskimmäisen osan myös. Joka, siis, mutta tää on se, mistä mä vähiten nautin. Mutta siis tässä on myös hyviä kohtauksia. Esimerkiksi just nimenomaan tää edellä mainittu ruokailu, missä on nämä apina-aivot ja on se soppa ja Snake Surprise. Snake Surprise. Siis mun mielestä se on hyvä... Vaikka se onkin vähän semmoinen hassun hauska kohta. Se on nimenomaan comic relief. On. Silloin pienenä, että joo, se on tosi älyttävä. Apinan aivot oli aina se, mistä puhuttiin. Mm. Ja muuten, siis pakko nyt niin kuin kertoa tästä kuitenkin, että miten... Niin kuin, mä en ole ihan varma, että kumman mä näin ensimmäisen. Mä olin tosi nuori, kun mä näin nämä kaksi ekaa. Mä en osaa sanoa, kumman mä näin Temple of Doomin vai Raiders of the Lost ainakin. Mutta niin kuin Temple of Doomista mä ainakin... Tiedän sen, että mua peloteltiin sillä, että tää on maailman raain leffa. Että tää on niinku se, tää on ihan hirveetä. Maailman raain leffa. Joo, niinku, ja sitten niinku, mä muistan, että mulla meni tosi kauan, että mä uskalsin katsoa sen. Ja, mutta ei se sitten niinku ollutkaan mikään, koska mä olin kattonut tyyliin niinku Child's Play 2 ja 3. No mutta siis onhan tässä, mut siis hei, come on, onhan tässä leffassa just nimenomaan tää Kalimaa, missä niinku revitään sydän rinnasta. Joo, ja siis mikä oli pienenä tosi silleen niinku... Joo, no siis kaksi argumenttia, mitä mä kuulin. Ne, joo, siinä syödään apinanaivoja, revitään sydämiä rinnoista. Okei, okay, that's Temple of Doom. Yksi sydän rinnasta. Joo, niin, nimenomaan. Sekin ehkä liittyy vähän tähän, että kun Lukas halusi, että on synkempi osa, ja sitten tämän elokuvan aikaa, niin ainakin Lukas, mä en muista, oliko Spielberg, kävi niin kuin avioeroa läpi. Niin jos tästä haluaa tämmöstä, jos haluaa tästä symboliikkaa löytää, niin ehkä se molemmat rinnasta revitään sydän ja se sydän pallaa siinä, niin ehkä ne voi vähän heijastella niitä sen ajan fiiliksi. Tämä oli molemmat, siis sekä Lukas että Spielberg kävi eroja läpi keskenään. Mutta siis tämän leffan kuvauksien aikana, eli todennäköisesti niin kuin, tässä on se, että tämä on myös heijastellut niin kuin heidän asioita. Mutta siis toi on tavallaan, niin kuin mä tykkään tästä näin, että sydän revitään rinnasta ja no joo, se syntyy palaamaan. Aika, niin, että se on niin kuin aika semmoinen selvä vertauskuva, että ei paljon vei. Hei, come on. Niin kuin, siis tämähän johti siihen, siis tämä sydämen irti kaivamiskohtaus johti siihen, että tähän sai hirveästi palautetta, siis sellainen MPAA, eli Yhdysvaltain elokuva tarkastama sai, tai ei nyt varsinaisesti, vaan ikärajan myöntämiskomissio sai hirveästi paskaa sitä, että okei, mikä vittu siinä on, että saatana, että meidän kakara, kun me tullaan kattoon saatana muksun kanssa filmejä, että me nähdään tämmöinen elokuva, missä kaivetaan sydämiä irti. Ja sitten niin kuin, että okei, vittu, mitähän vittua me tehdään. Siis PG-13 tuli tästä. Kyllä. Tai siis, tämä elokuva ei ollut PG-13 ikärajalla, mutta siis se johti siihen, että niin kuin Temple of the Doom, niin pari kuukautta tämän jälkeen elokuvateattereihin ilmestyi John Milioksen elokuva Red Dawn. Ja se oli ensimmäinen PG-13 elokuva.
Ja se oli nimenomaan tämän palautteen takia. Se oli mutta eikö se nimenomaan Steven Spielberg itse junailut tämän jotenkin tämän uuden asian? Voi se joo, koska siitä oli tulossa Unrated, niin se oli silleen, että hei, meidän pitää... Ja, siis, ja tässä oli myös, sama aika oli tulossa Gremlins, jossa myös oli se niin kuin, että tästä on tulossa R-rated ja come on, ei Gremlins ei toimisi R-ratedina niin kuin siis yleisöä ajatellen. Niin sitten kehitettiin PG-13. Siis tämä elokuva ei ollut PG-13, vaan seuraavat siitä oli. Mutta niin. Niin, siis tätä elokuvaa varten... Yleensä ihmiset sanoo, että kyllä, tehtiin joo, se, mutta joo. Ei se näin ole. Itse asiassa, oliko se näin, että Gremlins oli ensimmäinen elokuva, joka sai PG-13? Kuuntele. Että Gremlins oli ensimmäinen elokuva, joka sai PG-13 niin kuin ikäluokituksen, mutta Red Dawn oli ensimmäinen, joka julkaistiin jo PG-13. Ja Gremlins julkaistiin myöhemmin sitten... Niin kuin, syystä X, mutta se mä ainakin on käsittänyt näin, että... Mistä me puhuttiin, että samana päivänä tuli Gremlins? Ghostbusters. Ghostbusters, joo. Mutta niin kuin, näillä ei mitään tekemistä toiseen kanssa tällä keskustelua, vaan niin kuin siis se, että okei, voi olla, että Gremlins oli PG-13, mutta siis se on tullut tämän jälkeen. Joo. Kyllä. Eli puhutaan samasta asiasta. No niin. Yes. Hyvä. No niin. Hey, kiss my ass, motherfucker. Mutta siis mun mielestä tää leffa... Tällä hetkellä, kun tietää sen, että Steven Spielberg halusi tehdä Bondin, niin mulle tulee itse asiassa tästä leffasta osaksi meille Octopussy. Siis, niin, no, siinä on jotain tosi no, samalla. No siis, ja ollaan Intiassa. Ja Intia, niin. Kyllä. Hei, muuten by the way, tää on varmasti... Siis mä en niin yhdistäis tätä sanaa mihinkään muuhun Indiana Jones-elokuvaan, mutta siis tää on varmaan rasistisin Indiana Jones-elokuva kyllä, mitä on tehty. Joo, ja siis ja ottaa huomioon, tässä ei ole natseja. Tämähän joutui ongelmiin jo ennen kuvauksia, koska alunperinhan ne halusi kuvata Intiassa, mutta sitten intialaiset on hyvin tarkkoja siitä, että miten heidän kulttuuria esitetään. No, ei kauhean ja kun Kässäri nähtiin nämä apinan aivojen syömiset ja muut, niin yllättäen sieltä ei hellinyt lupaa ja... Tekijäthän siitä mukamassa suuttu hirveästi ja ne ajattelivat, että vitu tästä, mennään Sri Lankaan ja kuvataan siellä. Ja siellä tämä kuvattiin. Mutta nyt kun tätä tosiaan katsoo, niin eihän se nyt esimerkiksi intialaisten ruokatottumuksista anna mitään mairittelevintä kuvaa kyllä. Siis myöskin tässä leimaa niin kuin intialaiset joko niin kuin mielenvikaisina tai sitten... Niin kuin, siis mä en muista, onko siellä yhtään hyvää intialaishahmoa. Ei, kun se antaa kuva, että joko ne on hyviä tyyppejä, jotka on... Niin kuin, kärsii, tai toinen vaihtoehto, että ne on uskonnollisia. Että se on niin kuin tämmöinen kammottava hirmuvalta. Niin, tai tämmöinen niin kuin... hyviä tyyppejä, mitkä pitää pelastaa, tai sitten ne on niin kuin niitä mulkkoja, jotka alistaa. Kyllä. Mutta niin kuin toi on niin kuin eri asia, jos puhutaan, että okei, jos sanotaan, että niin kuin natsit, niin, mutta eihän se ole rasismia. Siis natsit on, se on puolue. Joka, se on aate. Se on aate ja puoli, jotka pitivät valtaa. Mutta niin kuin mä en muista missään missään Indian Jones-elokuvassa, missä sanotaan, että Germans. Ei kun ne on aina Nazis. Eikä niinku Germans. I hate these guys. Niin, Nazis. I hate those guys. Mutta sano yksikin kohtaus, missä sä mainitsit, että ne on Saksasta. Siis totta kai ne on Saksasta. No siis nehän, mutta... okei, ne käy Berliinissä jatko-osissa, mutta ymmärrän. Siis, no niin, no Ville nyt on tämmönen pieni natsi. Mutta tota niin, siis mun on kuitenkin sanottava, että esimerkiksi... Että tässä leffassa, siis jos puhutaan erikoistehosteista, on todella upeita erikoistehosteita. Esimerkiksi tämä, että rinnasta revitään se sydän ja se syttyy palamaan, se on todella mahtava kohtaus. Se on muuten, mä en vieläkään tajua, miten se on tehty. Niin, miten se on tehty? Siis, se on oikeasti tehty. Niin, oikeasti revitään rinnasta. Se on vitu. Ei ne kato sen näyttelijän oikeasti rinnasta laittanut kättä, vaan se on niinku tämmöinen... erikoistehoste proteesi, minkä läpi laitetaan ja näin. Ja sit se vaan sytytetään. Joo. No, mutta muutenkin siis ottaen huomioon, että jätkät nyt ruoskii tätä silleen aika rajusti tää leffa, niin onhan tässä nyt hienoja juttuja kumminkin. Okay. Että jos sä et syty sille mustammakin ja voodoo-meiningille, niin et sä voi silti kiistää, etteikö viimeisen 3 vartin aikana nähtäisi aika vitun siistejä toimintakohtauksia. No hei, esimerkiksi se tota, niin tunneli takaa jo. Se, joka, ja, joka... Mitä, ja etenkin mikä seuraa sitä. Joo, mutta siis tämä tunneli takaa jo on mun mielestä tosi upeasti tehty. Siinä on niin kuin, nyt mennään niin kuin, tiedätkö, movie magickiin. Se, että tota, niin, jos se olisi tehty 2000-luvulla,
niin se on ollut silleen, että okei, me tehdään CGI:llä tää. Mutta miten se on tehty niin kuin tuohon aikaan? Niin siihen on yhdistetty pienoismalleja ja sitten yhdistetty, niin kuin, että tässä menee pienoismalli ja sinne laitetaan bluescreenia vasten kuvattuja näyttelijöitä ja kaikkia tämmöistä. Siis se on niin kuin tosi semmoinen, tiedätkö, monen tason juttu, miten näitä juttuja on tehty, mikä on aivan helvetin upeeta. Ja siis täytyy myöntää, että siinä tunnelitakaa, jossa on hetkiä, jolloin katsoo sille, että kun mä katson DVD:ltä, niin on sille, että okei, että niin kuin ne paistaa kyllä, että tää ei ole aitoa, mutta silti any fucking time parempi kuin vittu CGI. Mutta etenkin se itse asiassa, se on, siis ne on upeita pienoismalleja ja se, että kun ne vyöryttää sitä vettä, on aivan saatanan upeasti tehty, mutta se ei vittu toimi ollenkaan, kun ne juoksee sitä vettä pakoon ja kun ne menee siihen, kun ne tulee sinne kallion suulle, missä on se aukko, ja ne menee sinne niin kuin toisille niin kuin molemmin puolin ja sitä vettä vaan ryöppyä, niin siitähän näkee nyt oikeasti kilometrin päähän, että miten tässä on tehty tämä. Mutta tärkeintä on se, että se vesi on aitoa. Ja kaikki on aitoa. Kaikki tapahtuu oikeasti, mutta ne on vain yhdistetty vähän huonosti ne kompositiot. Mutta tässä just esimerkiksi vesi on semmoinen elementti, jota sä et pysty tavallaan niin kuin CGI:llä tekemään aidon näköiseksi. Ja tässä siis se on hieno. Vittu, sä pystyt tekemään mitään aidon näköiseksi. Mutta siis se on upea. Se on upea kohtaus, vaikkakin se näyttää vähän typerältä, mutta silti mä nautin. Ja sanotaan näin, että tässä leffassa ehkä nimenomaan nämä niin kuin tietyt jutut, mitä on tehty bluescreenia vasten tai näin, että sä näet sen, niin se on osa sitä kokemusta, kun sä katsot tänä päivänä tuota leffaa, niin se on se nostalgiatrippi takaisin sinne lapsuuteen. Se on se juttu. Okei, tää on hyvin menevä action-elokuva ja siis niin kun, se on jännittäviä kohtauksia, se on gross out-kohtauksia ja siinä on gore ja siinä on hyviä action-kohtauksia. Anteeksi, kun mä keskeytän, mutta tuosta goresta tuli mieleen, että kun Indi tappelee tämän ison Sherpa-äijän kanssa, niin se on se sama natsiäijä, kenen kanssa tappelee Raidersissa. Sama näyttelijä ja taas aika irvokas kohtalo. Joo, siis tää on just yleensä niin kuin kaikki mainitsee tänne, että sydän kaivetaan rinnasta, mutta mun mielestä se on se filmin siistin kohtaus, se sen pää menee siihen murskaimeen. Vaan se jee, niin kuin ii. That's gotta hurt, man. Mutta joo, overall, mun mielestä niin kuin epätyydyttävä action-elokuva. Siis, ja ei läheskään, ei todellakaan edes siellä päinkään, mitä Kadonneen aarteen metsästä oli. Ja mun mielestä niin kuin true sequel tälle on Last Crusade. No ei. Mä oon itse asiassa, mä oon täysin samaa mieltä sun kanssa. Ja mä ihan noin harshisti lähtis tuomitsemaan tuomion temppeliä. En mä mielestäni ole edes kauhean harsh. Mä sanoin vaan, siis sä sanoit, että ei se ole lähelläkään. Ei mun mielestä lähelläkään, koska mun mielestä on masterpiece tää satana. Kadonneen aarteen metsästä. No, mutta tämä on omalla tavallaan omanlaisensa indyseikkailu ja mä oon aina on totta vitussa se on, mutta niinku mä just sanoin saatanan mulku. Mä sanoin että jaaha. Tää ei oo niin hyvä kuin. Mut siis, no mutta siis, mun mielestä tästä tää keskustelu, niin mä aina peilaan tätä saman keskustelun mitä nähdään alkuperäisen Star Wars -trilogian kohdalla. Eli kaikkihan tietää, että Jedin paluu on se huonoin näistä kolmesta ja okei. Tuomion temppeli on näistä kolmesta se huonoin, mutta tässä porukassa se huonoinkin on aika pirun hyvä. Että jos sä tätä sanot huonoksi elokuvaksi, en mä tiedä minkälaisia timanttiseikkailuelokuvia sulta löytyy niin omasta. No kuule, tuu katsomaan mitä muuta löytyy. Sulla on joku Niilin jalokiven metsästys siellä. Joo, se on. Mun mielestä se tässä, on paraatipaikalla. Tässä ohjelmassa on ihan turha niin kuin lähteä näitä positiivisia niinku aspekteja turhaa ylistelemään, milloin kaivaa näitä paskakasoja sieltä alta. Ei, mutta siis okei, siis se että sanotaan näin, että ei tää paska elokuva oo, mutta on selkeästi huonompi. Se, että jos ja me kerromme, Riders of the Lost Ark, jos se on 5 tähden elokuva, niin tää on maksimissaan mun mielestä 3 tähden elokuva. Yeah. Siis se, että siis, ja ongelmat on siinä. No, siinä on yksi ongelma. Niin, ongelmat on siinä. No niin,
Nyt vittu jatka turpa kiinni. Ongelmat on siinä, että tota niin, siis tässä on aivan vitu liian paljon semmoista hassun hauskaa huumoria, mikä ei ole hauskaa, vaan siis se on semmoista lasten hauskuutusta ja tiedätkö, he, kattokaa kun. Just näin. Ja tota niin, se on itse asiassa suuri ongelma. Ja toinen juttu on se, että mitä mä toivon Indyltä. Tässä ehkä on se, että kun mä oon kattonut se Riders of the Lost Arkin Kadonneen aarteen metsästäjät, niin on se, että mitä mä toivon. Mm. Mitä mä ensimmäisen elokuvan pohjalta toivon, niin se, että tää jämähtää yhteen paikkaan, on toinen ongelma. Mutta siis nimenomaan, nyt me puhutaan Indy-elokuvista, jolloinka niin kuin mun mielestä tää on ihan relevantti pointti. Ja siis tää ei mun mielestä muutenkaan niin kuin tarinallisesti oo niin mielenkiintoinen. Siis tää jättää tosi paljon toivomisen varaa. Mä sanoin, että jos Kadonneen aarteen metsässä on 5 tähden elokuva, tää on 3 tähteä. No tää on siis ihan hyvä pointti, että tää ei ole niin mielenkiintoinen. Ridersissa oli kuitenkin niinku iso mytologia, iso juttu periaatteessa, ja kaikki tietää sen, niinku, sen raamatullisen historian. Mm. Mutta tää oli vaan joku random juttu, joku kultti jossain randomissa. Siis, eli toisin sanottuna ongelmana on se, että tämä ei ole meille tuttu mytologia verrattuna raamatulliseen mytologiaan, niin tämä oli meille niin kuin, tämä ehkä voi olla, tämä voi olla tämmöisen valkoisen miehen taakka siinä mielessä, että niin kuin, siis me ei olla, me, ei, mutta siis siinä, niin, mutta siis siinä mielessä, että tämä ei ollut niin, kuin niin tuttu meille, niin me ei niin kuin koeta tätä niin, kuin niin tärkeänä tai merkityksellisenä. Joo, mutta kyllähän siis tämäkin perustuu osittain, no, okei, ei tosi tapahtumiin, mutta siis ihan oikeisiin niin kuin uskomuksiin, että Kalihan on tämmöinen tuhon jumala, tai kyllä, ketä tässä palvotaan, ja sitten nämä Kalimaa, eli äiti Kali. Mikä tämä jengin nimi nyt on? No kumminkin siis just tämmöisiä niin hämärän rajamailla liikkuvia porukoita on ollut Intiassa muutenkin, että ei tämä nyt semmoista ihan hatusta heitettyä, mutta se on ihan totta, että koska tälle, tyhmästi sanottuna, koska tälle kristiuskon kanssa mitään tekemistä, niin tämä jää meille ehkä vähän etäisiin. No niin, ja paha sanoa näin, niin, mutta näin se on sanottu. Niin ja siis se, että sanotaan näin, että jos me niin kuin tehtäisiin Indiana Jones-elokuva, missä Indiana Jones etsii jotain hauen luusta tehdyttä kanteletta, tiedätkö, niin kuin Pohjolassa. Mulla se voisi niin kuin jättää kaikki muut, tiedätkö, niin kuin tosi kylmäksi. Mm. Mutta se olisi suomalaisille iso juttu. Mutta siis tässä onkin tämmöiset kulttuurilliset erot ja tämän tyyli, että mikä meille on tuttua ja mikä ei. Ja siis niin kuin, se on se ongelma mulle tässä, että tämä ei puhuttele mua samalla tavalla kuin Liiton arkki. Mun mielestä olisi hyvä sitten, jos se tulee Suomeen, Indian Jones. Kun se tulee. Se söisi niinku kalakukkoa ja se olisi apinan aivoja. Vittu. No, mä sitä just mietin, että jos Indi olisi Suomessa, niin mitä se etsisi, niin varmaan joku Väinämöisen kantele olisi semmoinen. Että ja se sitten taistelisi läpi Suomen löytäjäksi. No okei. Okay. Okay. Ehkä, toivottavasti ei tapa. Onko teillä mitään hyvää sanottavaa enää vai? No, hei, Dan Aykroyd on tässä elokuvassa. On vai? On. Oh. Se on se jäbäkätö, kun ne on Kiinassa ja ne on lähdössä niin lentokoneella, niin se on se CIA-agentti, joka on silleen, hei, menkää tonne noin, tässä on tää lentokone. Dan Aykroyd siis se näyttelee niin pientä roolia, että joo, ei sitä edes siis tunnista. Vahva aksentti silmällä sit päässä, ja sitä ei muistaakseni kertaakaan näytetään niin lähikuvissa, okay, että jos sä et lue siitä tai kuule siitä, niin et sä tunnista. Joo, en mäkään tiennyt ennen kuin mä luin vasta. mä tiedän kyllä internetissä tyyppejä, jotka sanoo, että joo, kyllä mä huomasin kato ensimmäisellä kerralla, että se oli toi. Eikö nyt kun te puhutte, niin terveisiä vaan. Tiedät varmaan kuka oot. Joo. Ei mulla muuta. All right, mut siis Indiana Jones tuomion temppeli selkeesti semmonen niinku, tiedätkö, en sano, että mahalasku, mutta siis semmonen selkeä niinku notkahdus. Kyllä se on. Notkahdus, kyllä. Se on tästä tullut ilmi jo. Kyllä. No niin. Mutta painotaan vittuun täältä ja seuraavan viikolla sitten. Joo. Kiitos kaikille katsojille ja haistakaa te vittu. Kaljaa! Kaljaa! Kaljaa!